hyvää joulua kaikille. Hei, tämä viimeinen jakso Finveran pääekonomistin Mauri Kotamäen kanssa niin se on saatavilla vaan tuolla äänipuolella. Jos voisitte antaa mulle joululahjan, niin käykää kuunteleen se ja kommentoikaa vaikka tähän tai sitten tuolla facebook ryhmässä neuvottelijat. Ja, ää, tosiaan syy tähän on ihan tekninen, että olin, olin työmatkalla ja kone hajos ja, ja sitten jotenkin siinä sählingissä yksi, yksi tuota videonauha katos. Ää, voisitte kanssa sitten samalla antaa vähän vinkkiä, mitä ensi vuonna voisi tulla jaksoja. Mulle tulee vielä yksi jakso tänä vuonna, mutta ensi vuodelle kelpaisi kyllä ää, ehdotukset hyvistä nykyisistä ja tulevista vieraista ja aihepiireistä. Kiitos ja hyvät joulut!